Hei, nimeni on Mervi Vilén-Peltoniemi ja toimin Töölön kampuksella ravintola-alan koulutuspäällikkönä. Tavoitteenamme on kasvattaa ympäristötietoisia, kestävän elämäntapan sitoutuneita ammattilaisia, jotka kehittävät tutkinnon suoritettuankin kestävän kehityksen osaamistaan, tietojaan, taitojaan ja asenteitaan. Opiskelijat ovat tulevaisuuden työntekijöitä ja työelämän kehittäjiä. Ravintola-alalla opiskellaan kulttuurien tuntemusta, kuten kansainvälisiä ruokia ja juomia sekä eri kulttuurien tapoja. Kotikansainvälisyys toteutuu englanninkielisen restaurant Q-ryhmän kautta. Opiskelijat voivat suorittaa työssäoppimisjaksoja myös ulkomailla. Kulttuuriympäristöön tutustutaan vierailemalla paikallisissa kohteissa, esimerkiksi hotelli- ja ravintolamuseo. Vuodesta 2011 lähtien paikallisesti tarjottava meidän oma valinnainen kestävän gastronomian tutkinnon osa on antanut opiskelijoillemme mahdollisuuden tutustua lähi- ja paikallisiin ruokiin sekä ruokatuottajiin. Uudessa opetussuunnitelmassa rinnalle tulee luonnontuotteiden hyödyntäminen ravitsemuspalveluissa tutkinnon osa. Opetuskeittiössä kiinnitetään huomiota muun muassa raaka-aineiden alkuperään ja hankintaan, energian ja veden kulutukseen, kierrätykseen ja ruokien elinkaareen sekä puhdistusaineiden käyttöön. Ruokajätteen minimointia huomioidaan ja kehitetään jatkuvasti opetuskeittiössä sekä ravintolaperhossa. Esimerkiksi opiskelija- ja henkilöstöravintola Herkussa lounalla käytetään pienempiä lautasia pienjätteen vähentämiseksi. Kestävän kehityksen tulee olla osa meidän arkipäivää nyt ja tulevaisuudessa. Olemme sitoutuneet rakentamaan parempaa Suomea.